No moikka vaan! Tehdään pikkuinen tietoisku aiheesta lavanaluslihaksen venyttely. Tästä on mun nokialainen kollega tehnyt videon tai parikin videota jo ainakin pari vuotta sitten, mutta haluan tehdä teille ihan omaan. Eli se lava-aluslihas on täällä, tässä on lapaluu, niin se ei ole niin kuin täällä alla, vaan periaatteessa sen edessä. Tästä jos porattaisiin läpi, niin se on siinä etupinnalla. Ja ainakin päätetyöntekijöillä, kun tietokoneen ääressä ollaan päivät pitkät, niin ryhti vähän menee tämmöiseksi, niin se sitten kiristyy siinä ja sen venyttäminen on sitten ihan oma juttusa, mutta siihen on hyvä apuneuvo tämmöinen keppi. Ja optimin tilanne on se, että olkavarsi on tässä hartialinjalla, kyynärpää 90 asteen kulmassa, mutta tämä venytys on monelle vähän liikaa, niin lähdetään siitä, että lähdetään niin kuin tästä suoraan. Eli miten se näyttäisi hyvin? Näin. Niin lähdetään tästä viemään kepistä pikkasen toisella kädellä vastusta. Näin. Nyt ollaan tässä niin kuin varsinaisessa vaiheessa. Jos sattuu, niin höllää hyvä ihminen. Ei ole tarkoitus rikkoa itseensä. Semmoinen imelä pieni tunne on hyvä, mutta kipua ei saa tuntua. Ja tästä kun lähdetään vetämään tuota keppiä eteenpäin, niin siellä kivasti venyy se lava-aluslihas. Ilmeisesti se on aika hyvässä kunnossa, kun ei tunnu. Ja tätähän voi sitten tehdä päivän mittaan useita kertoja. Ja jos tämä keppi on liian kova, raju, brutaali, niin pyyheliina toimii hyvin. Se on paljon pehmeämpi. Ja sitten jos tässä tuntuu, että kiristää rintalihaksetkin, niin saa sitten paremmin sitä pyyheliinasta vedettyä. Semmonen juttu tällä kertaa. Heippa!